yksi piste matkaa ykkösdivari nousuun. Ja kaksi peliä jäljellä. Joo, eiköhän nousta... Yhden seuran taso... Levutaso. Jos me voittaa molemmat pelit, niin me vähän voidaan vittu voittaa vaikka mestaruus. Nousta vielä mestaruudella. Hitler on johtaja. Voi niinku pitääkin. Hei. Mä en ole sentään heroinipäissä, että ei lähdetä talvea vastaan. Tässä niinku ylipäätänsä, miksi Hitler ei päättänyt kysyä nyt satana japsi pikkukulleet niinku apua, että ne olisi lähtenyt hyökkäämään sieltä idästä päin. MP siitä, jos tekis semmosia logimaisia reaktiovideoita johonkin lätkämatseihin. Te. Ai sen takia sit. Niin, se olisi live-streaminä hyvä idea. Aha. Video. Mut eikö sit niinku jälkireaktiona, että siinä on vähän niinku analyysiäkin mukana. No olis se ihan, mut... Jos olet remotoa striimaamaan, mä haluun päästä heittää jeijyy sinne kommentteihin. No ku saas jonkun toimivan puhelimen. No eikö sä tänään niin sanonut, että sä joulun, että haluisit uuden puhelimen? Nimenomaan. Mutta et saa. No en niin, koska ollaan köyhiä. Sä et silti saa opintotukea esimerkiksi. Niin. Ja Santeri saa... Tosiaan ei oo mitään järkeä. Että ootte muka köyhiä, jos teidän porukat tienaa yli 60 tonnia kuukaudessa. Kuukaudessa. Se on juuri kriteeristä. Köyhää, tienataan alle 60 tonnia kuukaudessa. Niinpä. Remo on rummulla vähän vaati. Vemmat kriteerit tällä, kuka on köyhä. On se. On se. 720. Oi, in the man. Voitiin eilen pitkään veidosta satasen. Satasen. Mutta en enää muista, mitä menee. Joku sekoittaa jotain teetä siellä. Ai peliä äläkä kysele. Remo, totteleks sä mua taas aloituksissa? Mun mielestä on niinku Remo tänä, et sen pitää ihan saa. Taas tää hyvä. Hyvä. Mitä kai sitä toi hiihtoliitto? Santeri. Nyt. Töihin. Okei. Okay. Mees kysymään, onks nää käyny... Tai mees suosittelee näille, että tänään niin, että kävis Muhokselta hakee hyviä hiihtomunuja. Santeri. Santeri vois mä sanoa, Muhokselta saa sitten hyviä hiihtomunuja. Nää on varmaan jotain Hifki-fanboita, koska toi logo on ihan tää Hifkin vanha logo. Santeri. Ei. No niinpä tietenkin. Käpä tää ammuskelee. Heitä vaan pöökeliin. Pöökeli, onks laita nykyään pöökeli? Omaan rumpuun. Oi, oi, taas onnistunut syöttö. Aina paina, ja se on heti maali siitä. Oi, niin kato, heti kun mala onnistunut syöttö, se tulee maaleja. Jömiä. Remo, minun tulee uusi Esa-video ulos. Tää oli komea. Osas mä nyt jo taklaus highlightin. Hei, katsotaanpa onko nää hyviä. Hyvä. On. Hyvä. Hyvä. Tosi hyvä. Ai je, juu, hei maaliin pääsin, se on hyvä erä. Lähden aika mankelissa. On kyllä... nosta vaan, nosta. Koita nostaa, se varmaan kääntää. Ei kääntää se on. Moi. Hei, turpa moi. Kiinni. Käynnistykö? Mikä? Auto. Ha? Kuuluuko munasta tommonen, kun sitä käynnistetään? Kuuluu. Ota kämme. Sido. Jaa, nyt käänsi. Tottakai, nyt käänsi. Viimeksi ei, hei, nyt käänsi. Hei, vedä kämmenellä vaan seuraavalla kerralla, kun se vetää itse kämmenen, niin nosta juu, kämmenellä vaan. Juu, vedä käteen. Sinnekin voi Remo vetää. Lisää maasteeksi kondomi siihen paikalle. Juu. Ei, Perttula ei kuulukaan tätä. Ei, Remo, selitä pelin jälkeen mielellään. Joo. Jos ei ostaiskaan Graysia, vaan säästäis Hitleriin. No säästäpä Hitleri. Tuosta äänestys olisi Hitleri, mä kyllä säästäisin niin kohta mä saisin sen. Ja sit kun sillä tuossa vikaborgilla on se... Santeri? Mitä helvetti? Ai niin hei, Santeri. Tanner pyhässä niin tuotta. Hei, olisiko Keikko katsomaan? Hei kuka? Juu. No ootte sekin on Santeri, miksi Santeri? Viime kerralla kun näin kävi, niin vastustaja teki heti maalin. Ei. Hyvä. Hei, mikäs on todennäköisyys sille? Se on 50-60. Niin, joko on tai ei oo. Pura. Mä täältä enää saa syöttää. Ei jotain ees. Santeri päätikin tulla tiedon. Joo, noni, mä tuja lyö sua. Noi. Hai.
Yhteistyö Hitler Stalin. Joo, oli muuten viimeinen kerta. Teen valsu, Lipton valsu. Oi. Santeri kertoo vähän pelin jälkeen pistäis. Noustiin. Nyt vielä. Yes. Sitten vielä mestaruudella. Muuten valsu, ootko lukenut Markun ryhmää tänään? Onpa vissiin jonkun verran. Siis kun päivä päivältä niillä menee niinku enemmän kaseetti. Joo. Siis se, joo. Se on se EA-soitto, se oli kyllä farssi. Joo. Kasetti. Hei, Remo. Yksi äijä oli laittanut sähköpostia, että vaikuttaako palkat joukkueen suorittamiseen. Ja yksi äijä oli soittanut, kun kuulemma pronssia ja luistelee pureen ohi. 96 pure. Se oli soittanut EA:lle. Että miksi? Juu, 18 minuuttia rehannut sinne. Joo, jes. Ja sit se oli myös tasotuksis. No, se oli niinku ei saatana. Satri. No. Remo ajattelee ihan vaikeesti tän peli. Mä en ois ykkösdivarissa. Sä oot 4 hävin. Joo. Usko pois, kyllä mä oon selville asioista. Mä oon aika ajan hermoin. No. Sä pokesit. Ei helvetti. Tääkö mun näyttää näillä? Remo oli varmaan nähnyt ne salkkariremikset. Joo. On Remoni siis, hyvin. Mä yllätyn kyllä, että se ties ne. Mutta se on niinku sillä, että kyllähän kaikki pitää tehdä. Remo oikein kunnolla STP. Se vaan muistaa vitu. Sieltä tulee kaikki ulkoa. Vastustaa statsini. Ai good. Äiti yks sä näki mun statsini. Santeri, arvaa mun tehot näihin kahteen peliin. 0-0. Kyllä. Valsu paine kuin härkä. Lyö sitä päähän. Kirkeli. Valsu koitti paskoa sen kallon. Niin. Ei ollut koripalloa enää, mut nyt oli kiekko päähän. Nyt ollaan vähän myöhässä. Maali. Joo, syötä itelles vaan. Hyi saa! Nyt vittu mennään. Voi. Näin. Hyvä rumpu tuli. Hitler arvostaa työtäsi. Silloin kun sä pelaat huttia, niin pelaatko sä niinku pelkästään hyvää yhteydellä? Joo, mä pyrin siihen. Joo. Sillä pääsee muusta eroon, kun ei pelaa ikinä kohtalaisesti. Että vastustaja ykkössentteri Hamielin. Miten sä löydät tommosia kehitysvammaisia sieltä koko ajan? Siis... Tää oli ensimmäinen... Mä ajattelin niin kauan, että tuli ensimmäinen hyvä yhteys, joka ei lähtenyt muomastaan karkuun. Mä teen yleensä pleksihypy, jos mä oon... Sillä lailla pleksiin. Miten en tuulta, koska en tee maaloja. Remo tekee. Kämme. Ois kyllä tehdä silleen, että pistää pleikkarin reppuun, kun puhelimellakin pystyy niinku silleen periaatteessa pelaamaan pleikkarin ja luo sen pelejä, kun saa ladattua semmosen remote play sovelluksen sille. Oho, Xander, kato kuka on syötöillä. Yes. Niin, siis Androidille, ei niille iPhonein paskalla saa yhtään mitään. Tuo Android on köyhillä. Rumpu sulla oltiin vielä. Parempia puhelimia. Mitä? Niin, mutta köyhillä ja paskempia puhelimia. Kai se on parempia kuin lumia. No joo, lumia ei voi edes voi laskea miksikään älypuhelimeksi. Se on ihan mulla iPhoneit ja Androidit tappelee toista, mutta kaikki on kumminkin samaa mieltä, että lumia on paski. Haluaisin saa pelijäädä niinku kuulokkeisille, että pystyy puhumaan mikillä samaan aikaan. Niin. No niin. Koska joku lähtee myllä. Suomen on vissi vielä kokeilla. Myllymäki. Voi vittu. Santerin läppäissä, niin aloitin tappua. Ai se saa video edellinen gameplay, pidä mitään katsotaan. Äijät vaan haukkuma. Santeri vaan piti mun puoli. Oli kyllä hyvä, kun hän laitoi rummulle snapin, että tipuit VF-listalta, niin heti kun mä otin se snapin, niin nousi takaisin. Miten rumpu? Onko mä vielä listalla? Sä vai? Kyllä mä, se mun mielestä on, olisiko se 6. Joo, 6. Santeri on 7. Rumpu pitää 7. Onks meillä nyt mukaan joku? Viime aikoina on ollut kyllä 4-7 sieltä on ollut vähän tuulisia sillai. Joo, vastustajan maali vahtis tähdistössä, elikkä paskaa. Eli BS. Ei, se on nykyään muusia. No, mutta onneksi toi ei ollut tärkeä peli. Vois kyllä levittää sitä muusitermää niinku Amerikkaankin, et sanoo. Alkaa sanoa, että this game was mashed potatoes. Estor. Oho, Estor. No niin, Remon revanssi.
Joo. Onks tää Esdor? On. Se lähtee. Alkaa pelaa aikaes. Eli Ville Peltonen. Oi! Sinne! Kyllä tää Hitler-Stalli yhteistyö toimii ihan liian hyvin. Jos me voitetaan, niin lähetetään kaikki Esdorille viesti. Pistäkää kaikki, että jaa Springaris Googen. Ja sitten pistäkää jotain jaa Liikkason Bääri ja jotain tämmösiä sellaisia, mitkä hämmennysviestit on parhaita, koska jos joku haluu kiusakseen reportata, niin ne voi itse saa bännit siitä niinku väärästä reportoista. Pappa, Ermin pappa. Se on ehkä paras, kun joku alkaa äänkyttää, sit ne luovuttaa sen lauseen. Juu. Hei, mulle ihanteellinen asia, mikä oli tänään tuolla, kun oli siellä lääkiksen esittelytilaisuudessa, niin siellä oli joku viidennellä vuodella oleva joku muija. Viidennellä. Niin? Niin sillä oli R-ratika. Hetki valosus. Aie. Miksi sä piti pottaa autoikin kyllä? Niin. Olis voinut sanoa, että ei, mullakin on R-ravika. Hei, ois mennyt, että ei, kato, en oo vammanen täältä. Remo, sun pitää striimata mulle aina sun peli, niin mä voin auttaa sun voittamaan. Just joo. Yes. No en mä tiedä. Sä haluaa meitsi pääse dominoimaan pakiksi. Muistaaks kuinka hyvin tää meni viimeksi? Hei, miksi joillain käyttäjällä pitää kirjautua niinku PSN:lle ja hyväksyä jotain juttuja? Joo, mullakin on sama. Mulla on jotain Lesta ja Asteenol 1. Oi, Santeri vittu pelle. Ei kun ryösti taas mun hei, maali. En muuten halua. Saara Aallon kuulostava pilettelijä perinnön puremäälki kaulalla Lontoon yöhön. Perttu, onko se vittuu täältä vai? Valsu, Sido. Kerro vain. Niin, että siis jos ottaa hullut bugit mullekin. Ja sitten painaa vaan kerran ja vaihtaa, sitten lähtee vaihtaa pelaajaa, niin ei saa jää. Mutta jos niinku yrittää kaksi kertaa haastaa, niin sitten tulee lähtee vaihtaa pelaajaa. Et sä voi vaihtaa niin, etässä pelaajaa. Ei, mutta jos vaihtaa pelaajaa, ketä yrittää haastaa. Joo, pitää kaikkia koko ajan mennä porteneeseen. Juoksin siitä perään. Sitä mä yritin viimaksi. Vaihtopenkillekin vähän. Niin. Vähän maalivahti. Ei maalivahti, kun valmentaja. Mut me näyttää vastustaja Fiedlerin vaikka vittu runkkausliiket. Näyttää arssi, sun te lipitä siitä. Remo, taklaa se sitten paskaksi. Noin. Aha. No! Mitä vittua? Meitsi boksi. Eikö oliks se puolas? Noniin. Aha. Mä ajattelin, että saisimme tosta taklauksen. Rysty. Nosta. Eikö niin vittu? Tuli PSiä. Heitä vaan ylös. No niin. Noniin, juu. Vittu saa keari. Me hävitään. Eikö kämmen alas, kämmen alas. Jumbu murola. Moro. Pidetäänkö ristiin? Täältä kata aikaa. Santeri! Ei! Mistä Santeri sitä vielä heittänyt? Ei Remo alas sieltä. Meillä on 5-3, Remo lähtee täysin vittu karvaa. Remo vetää ihan härkänä sen. Kämme alas. Onks varma? Mä luulen, että se koittaa tämmöstä. Hyvä Remo. Remo niinku lähti sooloilemaan ja voitti. Vau. Wow. Onks jotain uutta, että Remo lähtee sooloilemaan? Ei. Oma maali. Joo. Joo, se tulee laittaa mulle saleen jotain pelin jälkeen. Pistä sille viesti, että pudota hanskat ja vaan myllyttää. Teet näin gälis. Millainen toi maali oli? Se laukoi niinku kohti, niin se meni tosta olkapää yli. Se on muuten ihan hyvä. Ja se osui muuhun. Matkalle. Niin. Terveisin Mäkkäliisä. Oikein laidan nimi, Stifler's Mom. Maali. Stifmeister. Joo, se laittoi mulle, että easy game, two rebound goals, lol. Tästä pistetään joku oikein hämmentävä, kun tuuliviiri yllä talon katona. Mikä Kalle Stadiolainen ruotsiksi? Pistä Google ääntä jään. Du är. Mikä se nyt ikinä onkaan?